No, tässä on nyt meidän suomalaisia sankareita. Jukka neuvotteli tuon teknologiapaketin, mistä tuli itse asiassa todella hyvä. Ja ministeri Kimmo Tiilikainen tietysti omalta osaltaan tällä piti lippua korkealla. Sanna Perkkiö, Simo Kyllönenkin tässä sivulla. Kertokaapa tunnelmia nyt tämän kokouksen jälkeen. Väsyneitä, mutta onnellisia. Näin on. Hyvin meni ja hieno polku saatiin kevikseen. Uskoitteko näin hyvän lopputuloksen? Totta kai, koska optimismi voittaa aina. Nyt voi vaan hymyillä, että kannatti olla optimistia. Sitten sen verran täytyy vielä sanoa, että EUn sisällä niin Pohjoismailla oli aika vahva panos tässä loppuvaiheessa. Sitten kun ministeriön kesken päätettiin, että mihin suuntaan mennään ja mitä kautta, niin eläköön myös pohjoismainen yhteistyö. Yhteistyö, mahtavaa. Hyvä. Kiitoksia omasta puolestani molemmille. Kiitos. Haluatko Simo sanoa jotain? Hyvää matkaa Kööpenhaminaan. Kiitos. Ja kiitokset kannustuksesta ympäristöjärjestöille. Tarvitaan aina kivittäjiä.